Game of the Year Awardsit on ensi kuun alussa ja sitä varten on äänestys siitä, mikä on tämän vuoden Game of the Year. Tänä vuonna on ollut vaan ihan älyttömän hauska se, että mä toki tein videoita tuossa vähän aikaisemmin sitä, että miksei videopeli tunnu enää samalta, mutta se oli mun mielestä vähän enemmän ehkä niinku multiplayer-peleihin ja ylipäätään online-peleihin, always online-peleihin, mutta Game of the Yearissa puhutaan pääasiassa kumminkin single-player-peleistä, niin mennään äänestelemään, mitkä oikeasti on ollut tämän vuoden ehdottomasti parhaimpia pelejä. Vaikeetahan tässä on se, että tänä vuonna esimerkiksi tuli Legend of Zelda Tears of the Kingdom, mikä oli siis ihan varmasti ansaitsisi ihan täysin Game of the Yearin, mutta Breath of the Wild sai jo, niin se ei voi olla Tears of the Kingdom mulle. Niin kun se ansaitsi sen kyllä. Se oli, ne loi, siis jos sä oot sitä mieltä, että Breath of the Wild ja Tears of the Kingdom on sama peli, niin kun aika monet on sanonut sitä jossain vaiheessa, että tää on vaan niin kun DLC Breath of the Wildille, niin sä et ole varmastikaan pelannut molempia pelejä. Ne on niin, siis Tears of the Kingdom oli niin siisti, tai on niin siisti. Se on siis käytännössä hiekkalaatikko, mihin ne heittää sut, ja on silleen, että go fucking nuts, tee mitä haluat, rakenna mitä haluat. Ai sä haluat yhdistää tätä kepin tohon kiveen, no tee niin. Ai sä haluat rakentaa veneen näistä puista, mitä tässä ympärillä on. Ensin hakkaat ne puut ja sitten rakennat veneen, niin sä voit tehdä niin. Se on ihan älyttömän siistiä. Niin, missä mikään muu peli ei toimi samalla tasolla, kuin miten Breath of the Kingdom tekee sen. Niin se ihan täysin ansaitsis Game of the Year, mutta tässä on niin paljon hyviä muitakin pelejä. Super Mario Bros. Wonderia mä en ole pelannut, mutta se mitä mä vähän katsonut ja vähän kuullut, niin se on tosi hyvä peli, mutta ei se Game of the Year ole. Resident Evil 4 sitten taas oli oikeasti ihan tajuttoman hyvä remake, mutta oliko se Game of the Year? Niin ei, mutta se oli ihan sika hyvä. Spider-Man 2 en ole pelannut, oon katsonut sitä, se näyttää ihan tajuttoman hyvältä. Ja mä oon kuullut pelkkää kehua siitä. Se maailma näyttää ihan älyttömän hyvältä. Mutta ongelma tässä näissä kaikkien näiden pelien kanssa on se, että nämä seuraavat 2 on ne, jotka tappelee tästä tittelistä oikeasti. Kaikki noin muut verrattuna Baldur's Gate ja Alan Wake 2, niin ne ei mitään. Mun mielestä Starfield olisi ansainnut slottinsa tuossa Super Marion tilalla, mutta se on eri keskustelu. Kiinnostavin keskustelu tässä on se, että kumpi on parempi, Alan Wake 2 vai Baldur's Gate 3. Mä oon pelannut Baldur's Gatea nyt joku 45 tuntia ja Alan Wakea kohta 10 tuntia. Ja mä oon Alan Wakeissa jossain jopa puolivälissä peliä vähän yli varmaan ja Baldur's Gateissa mä oon Act 3. Just eilen pääsin Act 3. Eli aika lopussa siinäkin. Ja molemmat näistä on niin hyviä pelejä ja molemmat näistä ansaitsis ihan täysin sen, että kumpi taas näistä voisi olla Game of the Year. Jos ne olisi tullut eri vuonna, niin tämä ei olisi edes kysymys. Mutta kun nämä on samalla listalla, niin faktahan on se, että se tulee menee Baldur's Gatelle. Siis siitä tulee niin hirveä mylly, jos ei se saa sitä. Mutta mun ääni menee Alan Wakelle. Siinä on useampi syy. Yksi syy on se, että se on suomalainen. Mä haluan tukea suomalaisia. Mutta se ei ole se pääasia. Pääasia on se, että jos sä mietit vaikka Resident Evil 4 ja Alan Wakea, ne on tosi samanlaiset pelit. Alan Wake on oikeasti, se on uusi Resident Evil-peli, mutta sitten sen kaiken synkkyyden ja kauhun keskellä se heittää sut keskelle musikaalia, missä tiedätkö, sä niin kun tanssit siellä ja se joudut niin kun menee sen musikaalin läpitte ja se on ihan älyttömän hauskoja ja Suomi easter eggejä ja semmoista, niin se on toki suomalaisille vaan niin Suomi easter eggejä semmoista, mutta niin sitten taas koko se gameplay, kaikki niinku hahmot, kaikki se on niin älyttömän hauska peli. Se on siis se on niin hauska peli, että se tekee mulle sitä, se on mun voittaja. Vaikka mä niin haluaisin, että se voittaa, niin se tulee olemaan Baldur's Gate. Ja se ei mua tavallaan itteni haittaa, koska Baldur's Gate on myös ihan älyttömän hauska. Mä oon pelannut tosiaan sen joku 45 tuntia tähän pari viikkoa. Ja mä aion pelaa sen loppuun ihan ehdottomasti. Ja mä aion pelaa todennäköisesti vielä toisen kerran sen läpi ihan eri tavalla. Ja se on niin sairaan hyvä peli. Mut mä aion antaa sen Alan Wakelle. Se on ihan ehdottomasti. Mennään seuraavaan kategoriaan. Seuraava kategoria on Best Game Direction, awarded for outstanding creative vision and innovation in game direction and design.
mun mielestä tää on joko Alan Wake tai Tears of the Kingdom. Mä aion antaa sen Alan Wakelle. Ei käytä ihan niin paljon aikaa näihin muihin kategorioihin kuin siihen ensimmäiseen varsinaisen Game of the Year-kategoriaan. Outstanding Storytelling and Narrative Development in a Game, Baldur's Gate. Ihan helposti Baldur's Gate. Vittu, sillä on niin hullu hyvä tarina. Siis niinku huhu. Best Art Direction for Outstanding Creative. Siis oikeastaan on pakko olla Lies of P. Vaikka mä vittu mä rakastan Alan Wakea, se on ihan hullu hyvän näköinen. Tears of the Kingdom on ihan älyttömän hyvän näköinen peli. Hi-Fi Rushista mä en ole ikinä pelannut, en tiedä sitä. Ja Super Mario. Mutta Lies of P, juman kautta se on hyvän näköinen peli ja se ansaitsisi voittaa kyllä niin kuin Best Art Directionin ihan ehdottomasti. Best Core and Music. Se menee mulla Alan Wakelle, jos niin kuin ihan vaan Herald of Darkness niin kuin koko sen skenen takia. Niin se menee Alan Wakelle mulle. Se on juman kautta, se on hauska. Best Audio Design. Alan Wake. Se on siis näistä kaikista, mitä mä tiedän, niin Alan Wake ihan ehdottomasti se on ihan mieletön äänimaailma siinä. Best Performance. Toi mun mielestä, no kaikki oli niin hyviä tuossa Baldur's Gateissa, että ihan ehdottomasti voi mennä Niilille. Se on ihan täysin. Innovation in Accessibility, eli Accessibility Optionit. Mä oon kuullut tosi paljon, että Street Fighter on niin kuin älyttömän hyvä accessibility. Tää on vähän ongelma siinä, että mä en oo niin kuin kokeillut mitään accessibility optioneita sun muuta, mutta mä oon kuullut, että Street Fighterin on tosi helppo päästä sisään. Diablo on ainut, mistä mulla on näistä peleistä kokemusta, niin se olisi tavallaan helppo antaa Diablolle, mutta kun mä en oikeasti tiedä tavallaan niin kuin accessibility näkökulmasta, niin mä oon kuullut vaan, että Street Fighterissa oli hyviä accessibility optioneita, niin ajattelin Street Fighterissa käytännössä ei mulla mitenkään tärkeä kategoria, niin kuin mulla itselleni. Ja Games for Impact. For a thought-provoking game with a pro-social meaning or message. Mä en ole pelannut yhtäkään näistä peleistä. Olisi kiva, kun tässä voisi kipata, mutta me valitaan ihan randomilla, toi on hauskan näköinen peli. Ei mitään ideaa. Minkä tonne. Best Ongoing, eli meneillään oleva paras peli. Tavallaan tää on aina mennyt käytännössä Final Fantasylle mullakin, että siellähän on tosi hyvä community ja niin tosi hyvä se, niin miten ne saa pidettyä sitä hyvin pystyssä. Fortnite on saanut taas paljon tänä vuonna kehuja, mut mä tänään antaa se Cyberpunkille, koska ne on korjannut sitä tänä vuonna ihan tajuttomasti. Mä pelasin sitä jonkin verran tänä vuonnakin lisää ja mä haluaisin pelaa sen loppuun vielä tämän vuoden aikana. Tai ei välttämättä tämän vuoden aikana. Best Community Supportti. Mä oon nähnyt ihan sikana Larianilta hyvää community supporttia. Ja niin kuin on tullut paljon batseja ja kaikkea, mutta sitten taas niin kuin ihan yhtä lailla on Cyberpunkkikin. Tänään antaa sen Baldur's Gatelle, se on eniten mitä mä oon somessa seurannut. Best Independent Game. No se on varmaan pakko olla Redke. Mä en ole näitä muita pelannut. Enkä mä itse Redkeäkään pelannut, mutta Redke on semmonen, mitä mä oon kattellut. Nämä muut voi olla tosi hyviä, mutta tästä mä kuulin niin paljon hyvää silloin, kun tää tuli. Best Debut Indie Game. No menkö samalle Redgelle. Sitten olisi Best Mobile Game. Hello Kitty Island Adventure, ehdottomasti. Mä en pelaa mobiilipelejä, niin tää on huono, joten mä annan se Hello Kitty Island Adventure sille, koska miksi mä en anta sitä sille. Best VR/AR. Jaa. Mä oon tosi vähän pelannut tänä vuonna VR-pelejä, mutta se mitä mä oon kattonut Horizonista näyttää ihan sika hyvältä ja samoin Resident Evilistä. VR on muuten semmoinen, mitä mä ajattelin mun pelikanavalla alkaa ensi vuonna tekee vähän enemmän videoita VRstä, koska VR on semmoinen, mikä mua kiinnostaa ihan sikana ja mä haluaisin pelaa enemmän VRää. Mä aion antaa sen Horizonille. Best Action Game.
Nyt heitit kyllä pahaan, koska mä en pelannut mitään näistäkään. Musta tuntuu, että mä oon pelannut hirveästi tänä vuonna pelejä, ja silti täällä on tämmöisiä pelejä, mitä mä en oo pelannut niinku ollenkaan, mutta mä oon kuullut, että Remnant 2 on hyvä. Mä oon tänä vuonna pelannut ihan älyttömän määrän pelejä, ja silti musta tuntuu, että mulla tulee koko ajan. Mutta tää on aika tämmöistä indie. Mulla on jäänyt kyllä paljon indie-pelit pelaamaan, mutta se on kyllä fakta. Tänä vuonna on tullut niin paljon isoja AAA-pelejä. Best Action/Adventure. For the best action/adventure combining combat with travels and puzzle solving. Se menee kyllä tiedosta Kingdomille. Mä annan sen, kyllä se, niin kuin, se on kaikki puzzlet, mitä siinä on ja kaikkea, kun saat tehdä ihan itse mitä haluat. Best RPG, ei se ole edes kysymys, vaikka siellä on Starfieldi. Niin ei se ole edes kysymys, se on Baldur's Gate. Ja best fighting. Mä luulen, että sekin menee Street Fighterille. Pitää kyllä alkaa pelaa Street Fighteria. Best Family Game. Antaa sen Super Mario Brosille. Sitten meillä on Best Sim/Strategy. City Skylinesille voisi antaa, en mä tiedä. Mä en ole noihin kans kategoria, mitä mä en pelaa kauheasti. Best Sports/Racing. Ihan yhtä lailla sporttipelit jää mulla ihan täysin kokonaan pelaamatta, niin mä annan sen vaikka Forzalle. En osaa tohon kyllä suoraltaan sanoa, että mikä olisi oikeasti paras. Best Multiplayer. Mä annan sen Diablolle. Siis Baldur's Gate, mä en ole pelannut sitä multiplayerina ollenkaan, niin onko se sitten multiplayer, niin Diablo ansaitsee kyllä jotain palkintoa. Kyllä Diablo oli hyvä, siinä on vaan paljon korjattavaa. Tää ei ole edes kysymys. Jos sä annat millekään muulle näistä äänessä kuin Last of Usille, niin sä oot väärässä. Last of Us oli ihan hullun hyvä. Most Anticipated Game. Mä oon tosi huono Hadeksessa, mutta kyllä mä silti näistä eniten Hadesta odotan. Hades 2. Content Creator of the Year. Tietenkö, mä en katso yhtäkään näistä. Niin mun on tosi vaikea antaa tätä ääntä. Kuakin on varmaan ainut, joka mä näistä tunnen, ja sille ei ole kyllä mitään varsinaista syytä antaa sille ääntä, mutta mä nyt annan. Best eSports Game. Counter-Strike 2 oli aika jaiks tänä vuonna kyllä. Siis se on saanut niin paljon myllyä. Onko se läpällä antaa sen Valorantille? Best eSports Athlete. Nämäkin on vähän semmosia kategorioita. Mä seuraan loppupeleissä hirveän vähän eSportsia. Mä yhteen aikaan seurasin vähän enemmän, mutta nykyään tulee niin vähän seurattua, niin toi on varmaan yksi ainoasta harvoista niistä, kun mä noista tunnistan, niin nämä kategoriat alkaa tässä lopussa menee vähän tyyliseksi. Otetaan tonne, se on ihan ok. Sitten siellä on Best eSports Coach. eSports on mulle niin huono kategoria, että se on... Mä yhteen aikaan katsoin paljon enemmän. Best eSports Eventti. Sekin on vähän niin kuin voidaan ottaa International Dotasta. Mutta siinä oli mun ääneni You've Reached the Edge. Se oli ensimmäistä kategoria tosi kiinnostavia. Se tulee vähän indie-kategoriaa, noi sporttipelit ja e-sportsi, niin se menee vähän semmoiseksi, mitä mä en oikeastaan pelaa tai en harrasta, niin se jää vähän huonoksi. Mutta niin kun mun mielestä siistimpää tästä on se, että ylipäätään kuinka monessa kategoriassa Alan Wake 2 on mukana, koska Suomi maailman kartalle, niin se on ihan älyttömän kova. Tuleehan tosta varmaan, mä luulen, että Baldur's Gate voittaa noista suurimman osan, mutta mä toivon tosi paljon myöskin, että Alan Wake saa jotain huomioon, koska se ansaitsi se. Se on kyllä. Eipä mulla muut. Moro.